TVn seuraaja. Ja jos et ole vielä tietoinen, niin tuota nykyään autoluohjelmaa ja autovideoita tuonne Kaara TV Arosisällön jäsenalueelle, joka löytyy mun Antti TV-palvelusta. Ja osoitteesta TV.com löytyy sitten asiaa meikäläisestä ja mun taustasta ja, ja toki tietysti siitä ohjelman tekemisestä ja sitten tietysti osoitteesta antitv.com kautta store, niin löytyy kauppa, josta voi sitten hankkia itselleen Kaara TVn arvosisällön jäsen, jäsenyyden. Ja lupaus on se, että vähintään kaksi uutta videota tulee joka viikko ympäri vuoden, muuten useampina vuosina tulee, anteeksi, useampina viikkoina tulee useampi video. Eli Tälläkin viikolla sinne on tullut, tullut jo kolme videota ja nyt ollaan lauantaissa, ja tänään tulee sitten Polestar 2, ensi kuena jo raportti, 38 minuuttinen ohjelma. jossa on pari eri versiota kuin jossain sitten sitä sellaista yleistä asiaa Polestar brändistä. Nyt iso tämän kevään juttu on ollut avata Kara TV-makasiin. Pitkään tein töitä sen eteen, että et löytyi järkevä tapa jakaa omia autoilun tekstejä, artikkeleita ja, ja, tietysti järkevää tapa niin, että niitä voisi jäsenistö ja tilaajat turvallisesti kuluttaa, mutta sitten sit tietenkin niin, että niitä ei sitten hirveästi menisi sitten jakoon sen alueen ulkopuolelle. Ja, ja tota, sekin niin kuin sitten pitkän tutkimuksen jälkeen, kun mietin erilaisia PDF-lehtivaihtoehtoja vastaavia, niin, niin löytyi sitten tavallaan ratkaisu. Ehkä siinä vaikutti ennen kaikkea se, että tuo alusta, jota mä käytän Kaara tv Arvo jäsen, alueen äh, käyt, äh, niin kuin sisällön jakamisessa, niin se on Kajabi ja, ja Kajabi toi nyt uuden ominaisuuden helmikuussa äh, sisältöjen ja kurssien ja, ja tota, jäsenalueiden äh, sisällön jakamiseen ja se on se, että jokaiseen artikkeliin tai, tai tekstimuotoiseen juttuun, jossa aikaisemmin oli mahdollisuus lisätä sitten assessmentteja ja videoita, niin nyt pystyy sitten myös äänitiedostoja sitten vaan niinku yhdisty piuhat. vaan siitä lähtien, kun mä arvasin löyn, avasin, niin mietin, että jotenkin tämä magasin pitää tuoda myöskin, että, että osa ihmistä haluaa kuluttaa näitä meikäläisen autojuttuja vähän napakamassa muodossa, ja mun on aina helpompi kirjoittaa napakasti, ja sitten kun mä puhun, niin mä puhun aika, aika paljon, ja, ja perusteellisesti käyn läpi vaikka kuin autoja, kun kuvaa videolle. Ja mun mielestä se on hyvä, ja siitä saanut paljon positiivista palautetta ja ohjelma aina oli TVn puolella niin aika, aika kortilla, että olisi No esimerkiksi nyt sitten vanha kollegana edesmenneen Peter Geittenin kanssa, niin aina sitä keskusteltiin, että kyllä 23 minuuttia on niin kuin tavattoman lyhyt aika, että ei oikein kunnolla ehdi käsitellä, niin nyt, nyt niin kuin ei ole rajaa, vaan voi niin käsitellä kunnolla, ja se on mukava asia. Mutta sitten tosiaan se napakka-muoto mulle aina ollut se teksti, ja ehkä se johtuu siitä, että mä aikanaan kun rupesin toimittajaksi opiskelemaan 2000 tammikuussa, niin niin sitten jos syksyllä 2000 niin sain, sain iltasanomista urheilutoimituksesta vakituisen avustajan paikan ja, ja, vuoden verran kirjoitin siinä hyvin aktiivisesti. Ja, ja tota se iltasanomien tapa kirjoittaa niin on semmoinen taloudellinen ja, ja tota, noin ilmiölähtöinen ja, ja hyvin tämmöinen niin, kuin, niin kuin tietyllä tavalla keskitytään olennaiseen. Ja, ja tämä on niin kuin se tapa, millä mä aion tehdä sitten nämä myös tuolla Kaara magasin puolella. Että hyvin semmoista, niin kuin, niin näkökulma lähtöstä, että ei, ei laveasti, ei, ei kaikkea mahdollista, vaan niin puristetaan sen niin ydin siihen tekstiin. Ja sitten ensimmäisenä suomalaisena digilehtenä nyt Kaaratyvien magasiinissa kaikista artikkeleista tulee myös ääniohjelma. Se on mun mielestä uutta ja tuo ääniohjelman kuuntelu ja, ja käyttäminen on niin paljon lisääntynyt, tullut podcasteja tulee koko ajan lisää ja, ja tota, ja mä oon tehnyt podcastia jo pitkään, Kaara TV-podcastia, mutta, mutta siellä on sitten haasteet, kun se on niin tavallaan tämmöistä, niin mitä mä sanoisin, se niin kuin tavallaan toimii markkinointina, äh, mutta tietysti alkuun silloin kun aloitti, niin se toimii myös markkinointina, kun ei oikein mistään silloin, kun näille, näihin omiin kanaviin ryhtyi tekemään TV-ohjelman loppumisen jälkeen sisältöjä, niin, niin tullut sitten rahaa. Niin tota... Äh, niin ei se oikein ole motivoivaa tehdä hirveän niin kuin laadukasta ohjelmaa ja panostaa, ja sitten ei saa mitään korvausta. Et kun mä kuitenkin niin 2002 aloitin ensimmäisen TV-ohjelman, siis autolohjelman suunnittelun, niin koska 20 vuotta tehnyt näitä toimittajan hommia ja kuvaa ja hommia, niin ei siinä ole niin pointtia tehdä ilman korvausta. Ja sitä jäsenalue, syntyä jäsenalue, kun oli selvästi niin kuin tilausta ja ihmisiä, jotka tykkäsivät mun TV-ohjelmista ja on nyt siellä moni, moni semmoinen ihminen, joka on katsonut niitä TV-ohjelmia jäsenenä ja, ja, koko ajan tulee lisää ja kiitoksia vaan kaikille jäsenille ja kiva, kiva kun mukana ja toivottavasti mahdollisimman moni innostus tulee. Se on kumminkin niin yksittäisen aika pieni summa, niin kuin no, halvimmillaan se 69,90 tarkoittaa 583 joskus sanon, että 581, mutta se on 583 Alvin kanssa kuukaudessa, niin se ei ole mitenkään älyttäen paljon, eikä se 990. Jos dikkaan niin dikkaa mun tyylistä tehdä niitä autosisältöjä, mä tarjoan kuitenkin aika hyvän vastineen rahalle, että sinne koko ajan tulee näitä videoita. Magasinin puolella tosiaan ääniohjelmat on se juttu, mutta totta kai tekstinä pystyy kuluttamaan ja on erittäin helppo lukea kännykästä. Ja sitten tärkeä juttu myös kaikille katsojille ja kaikille mukanaolijoille, arvosisällön sisällön, sisältöihin liittyen, niin, niin tota, tarjoaa applikaation, eli jos lataa joko tuota Google Playstä tai sitten iPhonein puolelta, niin tota, Kajabin applikaatio sitten kirjautuu omilla tunnuksilla sisään sitten, niin pääsee näkemään ne kurssit kautta jäsenalueet, jotka on tilannut, tässä tapauksessa nyt varmaan aika monella on se Antti TV, Kaara TV, Arusisällön jäsenalue, niin sitten pystyy helposti sieltä applikaatioista tietysti katsoa kaikki sisällöt, mutta myöskin niin kaastaamaan telkkariin. Mä oon tuon kaastauksen takia niin tehnyt Arusisällön puolelle nyt jo hyvin pitkään. Vimeo-linkit, eli mä teen Vimeon aina sitten neljä se sen videon, ja, ja tota, nyt kun mä itse kokeilin sitä applikaatio tässä tällä viikolla, niin Ää, Vistia, HD-videot, jotka on siellä Kajabin alustassa ja sisällön jäsenalueella, ne perusvideot, niin, niin se laatu ehkä telkkarissa ei ollut ihan niin hyvä kuin mä olisin toivonut. Toivottavasti se paranee tulevaisuudessa, että voisin siitä viime luopua, koska tietysti on myös kustannuserä mutta tota, ja, ja vielä tietysti vaan aikaa vähän ladata ja, ja tehdä, mutta, tota, mutta nyt toistaiseksi se on näin ja, ja, sitä kautta niin pääsee sitten hyvin laadukkaana 4K-kuvana katsoa kaikki TV-ohjelmat. Mutta tämän videon ideana on itse asiassa nyt esitellä sitten se, kun mä teen, teen tuon teen tota magasiinin ääniohjelman, niin, niin, mä pyrin sen tekemään lainaus melkein se livenä. Eli tarkoittaa sitä, että mä tuolla mun podcast-laitteistolla niin heitän tunnarin musiikin, käytän samaa tunnarin kuin -TV podcastissa nyt sitten näissä kartv magasiinin ääniohjelmissa tai podcasteista. Podcasta tarkoittaa ääniohjelmaa. Ja, ja heitän sen tunnarin siihen ja sitten luen, luen tuota noin ingressin, otsiko ingressin ja sitten oman, oman, nimeni ja sitten sen jälkeen niin tota, mennään varsinaiseen juttuun. Ja, ja tota, tässä nyt tulee sitten esimerkki suoritus ja me ollaan itse asiassa, mä nyt näin tuossa adminina, mä otin sen nyt pois, mutta tässä nyt on tämä ensimmäinen artikkeli, joka siellä on esillä, eli tervetuloa tilaajaksi. Mä nyt tämän luen tässä, tässä, nyt tässä videossa, niin sitten tuon äänitiedosto, jota, jota sitten hyödynnän siellä, eli tästä nyt samantien laitan myös rekin päälle se niin tämä tulee sitten sinne ää, arvos, anteeksi, Kaara TV-magasinin puolelle, niin tämän Tervetuloa Kaara TV-magasinin tilaajaksi jutun yhteyteen sitten äänitiedostona, että jos haluaa joku sitten tämän Tervetuloa-toivotuksen lukea, niin sitten, ää, anteeksi, kuunnella, niin voi sen kuunnella, ja nyt sitten tulee sellaisia esimerkki suoritukselle jokaisen artikkelin teen tällä tavalla sinne Kaara TV-magasinin puolelle. Ja vielä sitten semmoinen, että nyt te Tarjousinnalla pääsee kokeilemaan sekä TV-arvoselle jäsenyyttä että magasiini eli tilanne molemmat, niin saa etua. Tai sitten voi tulla tuonne magasiinin puolelle, niin pääsee sinne nyt niinku, tarjouksella ää, katsomaan ja, ja tuota jäsenille toki tulee vielä niin supertarjous, koska hän nyt on jo valmiiksi täällä tukemassa meikäläisen tuotantotoimintaa, TV-ohjelmia ja, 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 autovideoiden tekemistä, niin, niin, se on sitten vielä niin ekstra ja se löytyy sieltä jäsenalueelta sitten ja toki tietysti sähköpostilla lähetän myöskin niille, jotka on antanut luvan että voi sähköpostia lähettää. Mutta joo, pistetään tämä esimerkkisuoritus nyt kuntoon, niin voit sitten samalla kuunnella, miten toivotan ihmiset tuonne Kaara TV-magasinin puolelle tilaajaksi, jos ja kun sinne innostut tulemaan. Eli laitan tuota rihin päälle ja sitten musat päälle ja siitä lähtee. Ja luen tuon teksti, joka näkyy tässä, tässä kuvassa. Tervetuloa Kaara TV-magasinin tilaajaksi. Hienoa, että olet täällä Armon lukija ja kuuntelija. Kaara TV Magazine tarjoaa sinulle tilaa ja mahdollisuuden seurata Kaara TVn ja minun autotoimittajan tarinaa autoolun tutkimusmatkaa tekstien ja ääniohjelmien muodossa. Toimittaja ja lukija Antti Liimpää, Kaara TV Magazine. Kaara TVn arvosisällön jäsenalue jatkaa tv ohjelmieni tarinaa, mutta et ehkä tiennyt ensimmäiset taidot toimittajan työni tein tammikuussa 2000 alkaneiden Medianomi AMK-opintojeni ensimmäisen vuoden syksyllä iltasanomien urheilutoimituksen vakituisena avustajana. Kirjoitin tuolloin paljon. Se oli hauskaa, mutta peri veti elämänkuvan suuntaan. Siksi siirryin vuotta myöhemmin syksyllä 2001 iltasanomista toimittamaan urheiluutisia MTV3 tulosuutuun urheilukanavalle ja Sport FM:ään. Nelosen startin aikaa kirjoitin useamman vuoden iltasanomien autoartikkeleita, koska nelosen ja iltasanomien yhteistyö ohjelman tiimoilta mahdollisti sen. Kaara tv -magasinin artikkelit ovat jatkumoa tuolle työlle. Nyt uutena ja minusta erityisen kiehtovana elementtinä mukana ovat ääniohjelmat. Ensimmäisenä digilehtenä Suomessa jokaisesta Kaara TV-magasinin artikkelista tulee tarjolle myös ääniohjelma, jolloin voit nauttia autonun sisältöä esimerkiksi ajaessasi itse autoa, lenkillä, kuntosalilla, aurinkorannalla, lomamatkalla ja niin edelleen. Olen ollut aktiivinen äänikirjojen ja äänisisältöjen kuuntelija vuodesta 2007, kun hankin ensimmäisen iPodini. Heavy useriksi siirryin vuotta myöhemmin, kun hankin ensimmäisen iPhone, jonne oli helppo ostaa ja ladata äänikirjoja. Nyt olen todella innoissa, niin voidaan jakaa auton tarinaa artikkelien lisäksi ääniohjelmina. Tervetuloa kuuntelemaan ja lukemaan. Toivottavasti nautit kyydistä. Näin. Sillä tavalla pistetään tuo trekki pois. Ja, ja tota, kiva, kun katsoit tämän videon. Ja jos et oo Kaara TV, eli siis Kaara Televisio, niin meillä kulkevan YouTube-kanavan tilaaja, niin tilaa ihmeessä kanava. Ja jos et taas et ole vielä Facebookissa tykkää, tykkää ihmeessä, nimittäin tänne niin sanotusti ilmoiselle puolelle eli Facebookiin. Ja ja YouTubeen ennen kaikkea. Toki tässä jonkun verran myös tänne Instagramiin kannattaa tulla sinnekin. Kaara Televisio on siis at kaikki yhteen on mun Insta-tili siellä niin kun Kaara puolella ja sitten mun henkilökohtainen niin sinne tulee myöskin näitä autolujuttuja, eli Antti Liinpaa. Niin tuu ihmeessä noihin mukaan ja, ja tota, jos innostut, innostut tästä tarjouksesta, niin, niin tuu tsekkaa noin kymmenen ensimmäistä artikkelia. Et se on aina se kymmenen, vähintään kymmenen uutta artikkelia per, per kuukausi. Sinne tulee siis sekä teksti että sitten ääniohjelma. Jees, ja, ja jos meikäläisen auto autovideoista tykkää, niin tuu tuonne KRTV-arvosisällön puolelle. Ja tänään nyt lauantaina 17.4. niin on julkaissut siellä Polestar 2. Koja jo rappari, ja siitä tulee kyllä lyhenemmältä ne YouTuben puolelle myöskin, mutta, mutta tietenkin se on ihan, ihan tota, todella paljon lyhyempi kuin varsinainen ohjelma. Se on se varsinainen ohjelma 38 minuuttia. Siinä on eka vähän Polestar-taustaa, ja sitten mä kokeilin eka versiota, sitten 5900 59, versiota Polestar 2. ja, ja sitten sen jälkeen vielä kokeilen sitten tätä performance pack versiota jossa kuudella tonnilla saa sitten Brembon jarrut ja, ja tota, saa sitten 21 oliko 22 kohtaa säätyvän alustan, eli pystyy sitä alustaa säätämään Öhlinsin iskun vaimentimia. Ja sitten totta kai käyn auton tilat läpi, että varsin kattava rappari luvassa. Toivottavasti nähdään siellä ja toivottavasti nähdään kartteiden magasinin puolella. Morjes morjes! Ja sehän tässä meillä unohtui ihan kaikessa hötinässä, että tota, piti esitellä tietysti ensimmäisen numeron aiheet, eli nyt huhtikuun numero. Mä puhun tälle huhtikuun ja tulevaisuudessa toukokuun ja sitten taas kesäkuun numerosta, vaikka toki tietysti sit käytännössä niin, niin päivitän sen kuukauden aikana ne niin artikkelit niin, että noin Kaksi kolme artikkelia tulee per viikko, kun se 10 on se lupaus. Joinakin viikkoina voi tulla enemmän ja, ja yleensäkin joinin kuukausina voi tulla enemmän kuin se 10. Mutta 10 artikkelia ja 10 ääniohjelmaa. Ja tota, nyt sitten ensimmäisen ä, numeron aiheet. Ja toki tietysti tässä näkee nämä kategoriat, eli, eli ne, että mistä aihealueesta tulee. Tietysti koeajot, siinä tulee uusia ja käytettyjä. Alkuvaiheessa koeajo. Ja tässä ensimmäisessä numerossa, niin siellä on tervetuloa mukaan. Se oli se, mikä tein tuossa juuri äsken sen äänityksen. Ja sitten siellä on Cupra Formentor ja Mustang Mach E Nyt ensimmäisessä numerossa, eli huhtikuun numerossa. Ja, ja kaikkihan nämä, mitä tänne sitten päivittyy tässä kuukausien aikana ja vuosien aikana, niin jää sitten aina hyödynnettäväksi. Että kaikki ne arkistot on sitten tilaajille käytössä. Vertailupuolella napakasti käydään läpi tuo pari vertailu. S60 vs 320 ja tota, sitä, sitä, pääsee sitten tilaina kattelemaan. Eli vertailuja tulee ja vertailuja, vertailuja tulee sekä uusia että käytettyjä. Et teen, teen, sekä uusista että käytetyistä. Sitten minkä ostaisin tärkeä sisältö tuolla Kaara TV arvosisällön puolella, jossa on niin tiedän, että siellä on joitakin tilaajia, jotka ihan pelkästään sen sisällön takia tulee tykkää katsoa, kun mä etin nettiautosta tietyillä kriteereillä autoja. Ja tässä nyt on sitten golf koko luokan segmentin farkut tässä ensimmäisessä, minkä ostaisin. Että siinä tulee sekä, myös sekä uusista että käytetyistä näitä, minkä ostaisi. Se oli kolmas kategoria ja sitten nelonen. Ja siellä on sitten uutiset ja uutiskommentit. Ja nyt sitten ensimmäisen numeron uutis, uutiskommentti kautta uutisaiheena on sitten haastattelu. Ja siellä on ABCn ketjujohtaja. Ja ketjujohtaja Harri Tuomala sitten osoittaa huolensa tuosta biopolttoaineiden jakeluvelvoitteesta ja lähinnä siitä, että kuinka kalliiksi se meille suomalaisille tulee, jos nyt sitten tuolla tahdilla mennään, mikä se on nyt tällä hetkellä nujittu pöytään. Mutta tota, asia on tietysti kesken, mutta siinä nyt vähän sitä herätellään tähän asiaan. Sitten on vinkit, ja, ja tässä aloitetaan nyt sitten vinkkipuolella kahdella, koska tota, nämä liittyy toisiinsa. Eli miten kuvata auton myyntiilmoitukset? saat laadukkaat kuvat. Ja siinä on ensin perua, perusasioista, ihan valokuvaamiseen liittyen ohjeita, ajatuksia, vinkkejä, ja sitten tota on on sitten se varsinainen kuvaus ja, ja miten ottaa. Ja mä oon tehnyt sitten kuvalistan sinne, että tällaista kannattaa ottaa, niin pystyy esittelemään sitten kuvilla varsin hyvin sen auto. Ja tämä sopii sekä ammattilaisille että, että yksityisille myyjille, eli sekä autoliikkeelle että yksityisille. Kaikilla on varmasti hyötyä siitä, ja edelleen näkyy luvattoman huonoja kuvia muun muassa tuolla netti-auton myynti-ilmoituksessa. Ikävä kyllä, mutta onneksi se asia koko aika paranee ja monet isot ketjut jo tänä päivänä satsaa ja on ihan asiallista kuvapintaa tarjolla. Tosin haaste on kyllä se 360 kuva varsinkin julkuvia osalta, kun ollaan usein aika kaukana ja hankalaa, mutta sisällä toimii ihan okosti, mutta tota, se ehkä ei ole niin investoinnin arvoinen näin mun arvion mukaan, mutta tota, tavallaan, että kun tietää mitä tekee, niin nuo kuvat, mitä mä tuossa opetan, niin tekee kyllä aika nopeasti. No sitten kolumnit. Ne on tietysti voi olla tosiaan vähän tommosia piikkäitäkin. Tästä tapauksessa nyt ei niin hirveän, hirveän mutta Tesla muutti automaailmaa pysyvästi. On nyt sitten kolumni ykkönen. Tervetuloa kuuntelemaan ja lukemaan. Ja sitten vielä viimeinen kategoria, mikä on tarjolla seitsemän yhteensä on tarinoita tuotannosta ja tässä ensimmäisessä sitten kerron, että miten, minkälainen se tarina siellä taustalla, miten meillä alkoi Peter petsku kanssa, edes menneen kollegani kanssa yhteistyössä tuossa nelosen start-ohjelmassa. Ja tuota, siitä, siitä, voi lukea ja kuunnella sitten tarinaa. näitä tuotannosta kertovia tarinoita sitten tulossa runsaasti lisää. Ja tietenkin hyvä mainita, että ktv tv magazinia pystyy hyvin sitten katsomaan myös kännykällä. Ja ennen kaikkea se on suoraan voi sanoa, että optimoitu siihen. on erittäin helppo lukea ja myös sitten tietysti kuunnella. Ja toimii ne äänitiedostot myös silloin, kun kännykän ruutu on pimeänä, joka on iso asia. Ja sitten hyvä myös mainita, tämä liittyy myös ve arvosisällön jäsenille ja jäseniin sikäli, että Kajavilla, joka on tämä alusta, missä minulla on tuo arvosisällön jäsenyys, niin he tarjoavat applikaatio. Eli kun lataa puhelimelle applikaation, niin sitten voi sen applikaation kautta katsella videoita myös telkkarista, eli voi sitten kaastata telkkari, jos on Apple TV tai, tai Chromecasti. Tämä, tää taisi olla itse asiassa tulla tässä muutama tunti väliä, kun on tuota, hionnut noita sisältöjä vielä tuolla lanseerauksia tuolla ja Magazinin puolella, mutta jos ei tullut, niin tulee nyt, mutta jos tuli, niin sori, mutta tulee vielä ennen niin kertauksen, mutta tosiaan pystyy sitten kännykästä niin tuolla applikaatiolla kattelemaan ja, ja kaastaamaan ja toki tietysti sitten lukemaan noita magasiinin materiaalia myöskin, joka on, on toki iso, iso, asia. Ja tietenkin pystyy sitten ihan niin kuin kännykällä selaimen kautta niin käyttämään. Ja tietenkin tietokoneella. Ja tietenkin applikaatiolla. Mutta joo, tämmöinen vielä tähän näin nyt tästä, näistä aiheista. Ja tota, nyt kun me tässä nyt ollaan, niin voisinhan tuosta nyt sitten vilauttaa vielä tuon... Tota, No, mennään täältä, täältä kautta, niin tota, Tuossa nyt on tuo Polestar-juttu, öö, eli tämä on nyt sitten tämän lauantain, lauantain tota video, ja näköjään ei ollut 38 minuuttia, vaan 45 minuuttia yhteensä, eli, eli vähän pidempi vielä, mitä lupailin, on sitten Polestar 2 ensi jo ohjelma. Ja, ja tota, sitten täällä on tosiaan, niin on Sandero Stepwayn tuloksista niin vähän uutiskommenttia. Minkä ostin sarjaa? Osaa kutosta viidellä tonnella fiksu perheautoja. Sitten on haastattelu, mitä on tuossa puffailukki, niin Polestarin lehdistötilaisuudesta, niin maajohtaja Tommi Luopajärvi on sitten 19 minuutin haastattelu. Sitten on erittäin mielenkiintoista asiaa. ABC-ketjujohtaja, joka on sitten tuolla magasiinin puolella myöskin sitten litteroituneena niin tätä haastattelua tärkeää asiaa biopolttoaineen jakeluvelvoitteesta ja sähköautojen latausverkostosta ja sitten etanuli-autolista Fordi tuo uudet etanoliautot mallistoon takaisin. Ja sitten on uutisvideota Fordin Flex -fuelista. on nelossarjan X-Drive MHEVtä, on Suzuki Aircrossin ensi kuin ja sähköauto Mustamaheen. jo Täällä on tosiaan nyt sitten tällä hetkellä kahdeksan kategoriaa ja, ja, videoita on yhteensä yli 300. Siellä on osa, osa on sitten tota vanhoja ohjaimia ja sitten uusia on nyt sitten reilusti 60, kohta mennään 170 päälle. Sitä täytyy varmaan kakkukahvit vetää, kun tulee 200 uutta videoa täyteen tänne, tänne puolelle. Mutta tosiaan nyt on sitten mahdollisuus tulla katsomaan magasiinia, tulla arvosiseljäsenestä tai sitten ottaa ne molemmat. Ja silloin tietysti saa hintaetua, tuli sitten kuukauden jäsenyydellä tai 12 kuukauden jäsenyydellä. Mutta toivottavasti nähdään jäsenalueella ja toivottavasti näen sinut myös KRTVn tilaajana. Palataan asiaan. Morjens morjens! Tulee.